Niin, sitä kun tulee ikää tarpeeksi, niin mikään ei ole hyvin tässä maailmassa. Kaikki ärsyttää. No tää YouTube nyt ensinnäkin. Mä eilen kävin läpi näitä vanhoja videoita, niin semmoista luetteloa. Ja huomasin, että siellä oli monta, jotka oli hylätty, siis tai ettei niitä pääse katsomaan. Yksi oli semmoinen parin minuutin pätkä, missä mä pikkuhousut jalassa tanssahtelen kesämökille ja laulan, että liihäävät tai lepposia, niin perkele, siinäkin tuli joku este, että mulla on jo kaupallisia oikeuksia kyseiseen kappaleeseen. Ja sitten kaikki ihmeellisintä on se, että mä olen istun äitini kanssa Hämeenässä heidän talonsa rappusilla. Siinäkin mulla on pikkuhousut jalassa tosin, että mutta kyseiselle videolle siinä lukee, että ikärajoitus. Eikä sitäkin ole kukaan katsonut, päässyt ilmeisesti katsomaan. Ja oli siellä muitakin, kun mulla soi taustalla musiikki, niin siinä sitten oli, että on joissakin maissa kielletty, että ei saa tuota julkaista. Sitten erikseen vielä nämä TV-ohjelmat, että mua ärsyttää, kun menee niin nopeasti nuo lopputekstit. Esimerkiksi Huutokauppakeisari ja kauppaneuvos Jetro, niin kyllä siitä nyt vilahtaa, että käsikirjoitus se ja se. Niin, mutta yleensä ne menee niin nopeeta, että ei ehdi lukemaan, näkemään, toteamaan, ketä on ohjelman tai elokuvan tekijäporukassa, koska mua kiinnostaa nämä taustavoimat. Ja silloin äkikseen, kun katsoo näitä kahta kyseistä sarjaa, niin tuntuu, että siinä olisi mukamas kauppaneuvoksen tai Huutokauppakeisarin elämää. Mutta tuntuu, että se elämä on käsikirjoitettua. Ja niinhän se on ennalta suunniteltua, mutta hyvin tehtyä, ei siinä mitään. Mutta siis nämä lopputekstit ulkomaissa elokuvissa, niitä riittää ja tuntimia jäikin vaikka 30, niin kyllä ne mutta nämä. Tai erityisesti mua ärsyttää näissä ulkomaalaisissa elokuvissa, ja niin se, että se on käännetty se nimi suomeksi ihan eri tavalla kuin mitä se alun perin on. Ja musta se on törkeätä tekijänoikeusloukkaus. Siis se on sama, jos niin kuin täällä Pohjantähden alla tai Tuntematon sotilas niin esitettäisiin tuolla ulkomailla, mutta sillä olisi joku mottipäinen iskevämpi nimi. Sillä kyllähän nyt, jos on niin kuin lännen elokuva englannin kielellä niin kuin Viimeinen Apache ja sitten se on suomeksi Verinen päänahka, niin tiedetään kyllä, että se kiehtoo enemmän se Verinen päänahka kuin Viimeinen Apache. Joo. Ei mulla nyt tässä, sekin mua ärsyttää, että on paino ei putoa satana, vaikka mä olen tässä nyt koittanut vaan vähentää syömistä koko ajan. Mä syön pelkkää kaurapuuroja ja porkkanoita ja vähän tonnikalaa, mutta ei se satana putoa. Pitääkö mun ruveta kulutusta lisäämään mukamas? Tuossa olisi kuntopyöräkin, että kun ärsyttää, kun en saa itsestäni aikaiseksi sitä, että vaikka imuroi sitä kämpän saatana, tai laittaisin noin levyt järjestykseen, ja ärsyttää, voi pelkänä, kun ärsyttää kaikki. Mua ärsyttää, ta-da-di-da-di-da-di-da-doo.